Tuolla seisoi tehdas kumpareella, jota hytyksi myös kutsuimme. Se antoi työn isiemme isille, äitiemme äideille, lasinteon mestareille, muistoanne kallista kannamme. Teemme kunniaa teille, isille, isiemme, äideille, äitiemme. Tämä paikka pysyy myös muistoissamme. Se on olemassa yhä. Sitä vaalikaa. Se on pyhä. Lapset, lasten lapsiemme. No niin, siinä se nyt on. No niin, Yhteys Pruukista maailmalle. saa nähdä, se toimii, olisi se mukavaa. Alkaa niin kuin uusi aika Lasinkylässä. Joo. Päästään mukaan maailman riemuihin, pääsee YouTubeen ehkä. Tämähän on sun isäs Vilhon puhaltama todennäköisesti 1930-luvulla. Sodan jälkeen sitten tehtiin näitä. Siellä loppui kaikenlainen tämmöinen harrastelukäsityö, kun 45 vuonna, kun perustettiin ammattiosasto, niin siihen päättyi kaikki tämmöiset harrastelut. Ei saanut tehdä mitään niin kuin omaan myyntiin. Ehkä oli pelko, että joku myy jotain. Kyllä mä hyvin muistan. Olen ollut esimerkiksi ihan apupoikana verstaa, kun tämmöinen on tehty. Muistan tuon korvan kiinnityksen erityisesti. Kaikin puolin ihan mallikas kannu. On sillä jo ikää. Voi olla jopa 100 vuotta. Vähintään mun ikäinen. Ei. No ei. Sä otit No sen. niin.
No niin, 1-0. Hops, veitti se on, veitpä isoon, Millaisia ne sun työpäivät sit siellä Pruukissa oli silloin aikoinaan? Aikoinaan. Se oli ensin, kun mä nuorena menin, niin semmoisia aputöitä. 11-vuotiaana menin ensimmäisenä kesänä koulun päätyttyä. Mutta tulikin turkulaiset ammattien tarkastajat ja käski kotiin. Kysyi ikää ja mä sanoin 11 vuotta. Niin, reippaasti. Kyllä minä sitä ajattelin, sanoi, että oli 2 miestä. Sanoisiko ne sul sit oikein, että menes kotiin? Ei ne mulla sanonut, mutta työjohtaja tuli Niin. sitten ja sanoi, että se loppus nyt. Niin, Katsotaan ensi kesää uudestaan. niin, Ja sitten 12-vuotiaasta lähti ihan vakituinen työ sitten. Vesipojan hommia, jotain tämmöisiä. Niin sanotun pintin puhdistamista, siis sen jätelasin puhdistamista. niin, Kivet ja kaikki sulamattomat. niin, että jotain sellaista Joo, semmoisia. ei niin raskasta olevina. Näin, no, joo. Ja sitten 13-vuotiaana mä menin isän isolasivertaalia apupojaksi. Ja 14-vuotiaana aloin puhaltaa näitä niin sanottuja posteja, semmoisia alkupalloja, minkä päälle hän otti sitten sen isomman lasin ja Niin, teki 5 tai 10 litran niin, kotikaljapulloja. niin. Sä olit siinä alkupäässä. Kuka sua sit opetti? No sen tavallaan niin kuin oppisin sitten, kun siinäkin mä olin ensin semmoinen vähän alemman asteen apupoika. Mutta kumminkin täytyisi osata ottaa sen verran, kun siinä käytettiin kuumaa vettä, kun se lasi tai se pullon alkumuotti, missä se muotoiltiin, niin se oli puuta. Sehän koko ajan semmoisen säkirievosta tehty sudin kanssa, niin päästettiin kuumaa vettä sen ympäri siihen, ettei se palannut se Niin, klumppi, niin sanottu Niin. klumppi. Ja sitten siinä oli sitä muuta semmoista huoltohommaa. Katsoa, että pillit oli lämpimässä. Ja sitten sen pullon uuniin, jäähdytysuuniin kantaminen. niin. Niin siinä vaan vähitellen sitten, kun katseli, kun mitä toiset teki, niin sitten se lähti. Katsotaan, joko se pelittää. Kyllähän tää näyttää ihan täyttä kenttää. Katsotaan, onko mun puhelin. Mikä operaattori sulla on? Mulla on Telia. Mulla on Elisa. Tää on niin pimeää ja mustaa. Kyllä täällä kenttää on. Vaikka ei ole vielä yhtään lautasta yllä. Joo, mä en tiedä. Eiköhän jatketa matkaa. Joo, kyllä me tätä nyt tässä jollain ihan Joo. siinä se nyt on. Ja ei siitä tuolla aikaa kuin 2 vuotta, kun Pekka otti ton vissiin puheeksi. Joo. Tätä täytyy saada tänne. Joo. Onhan täällä aika paljon ihmisiä. On, Ja kaikilla on nykyään puhelimet. kyllä. Se oli kaiken kiusallisempaa, kun odotti jotain soittoa, siis jotain tärkeää asiallista puhelua. Koko ajan piti kyteltä, ja mieluummin mennä ulos odottamaan, että Joo. yhteys toimii. Kyllä. Mutta nyt toimii.
Täällä on kylmä. Täällä on kyllä. Saman verran kuin ulkona. Jaha. Lokakuu. Olet käynyt 9. päivä lokakuuta viime Kyllä. vuonna. Mä aina merkkaan, kun mä käyn täällä. Joo. Joo, jääkaapin ovet on auki. Ja yhtä kylmä kuin ulkoa. Kylmä täällä on. Mutta kahvi oli. Mutta Hanoista ei tule vettä. Joo, näin on. Ei auta. Mitäs tuolla kamarin puolella? Jääkaappi on tyhjä. Joo, ei haise. Täällä on niin siistiä, että keväällä ensimmäiseksi siivoamaan ruveta. Ei yhtään koskenkorvapulloa. Täällä on kaikki ihan niinku... Kukkokarahvi. Tämä on yksi suomalaisen lasinpuhalluksen helmi. Vaikka puhaltaja on ollutkin saksalainen. Kösmayer-niminen lasinpuhaltaja, mikä tuli Saksasta Johanneslundiin 1860. Ja Johanneslundista muutti Pusulan Ariman tehtaalla. Tästä ei nyt pysty varmaan sanomaan, onko tämä puhallettu Johanneslundissa vai Arimaalla. Nimenomaan tämä kukko tuolla pullon karahvin sisällä on poikinut erilaisten figuurien tuottoa. Ja tässä on nyt tämä sun valmistama kukko. Ei oikein voi verrata tuohon, kun tuo. No ei on. Tämä nyt ihan, ei ole pölyä pyyhitty pois, mutta ihan fiksu esine. Toista tuommoista ei maailmasta löydy. Joo. Joo. Muistan hyvin, juu. Mä olin vähän yli 20, kun mä olin tuommoista väsään. Jos olisi ollut tilaisuus jatkaa ja tehdä enempi, niin olisi ihan yhtä hyvin tullut tuommoinen Kösmayerin kukon tyylinen. Oletko sä, Matti, huomannut, että täällä on paikallisten taiteilijoiden töitä? Joo. Elisa Isoniemi. Tää on Irma Tonterin. Tää on Matti Söberin. Katos vaan. Ja tää on tän... Äitienpäiväkortti vuodelta 1997 toi Matti Söberi. Tämmöiset lapset lähetettiin sotaan. Joo. 17-vuotias. Mm. Se oli sitä aikaa. Jaa, niin, pääkytkimestä pois sähkö.
Ollaan taas nyt tää nähty. Niin, Tulet sit, kun ilmat lämpii. toukokuun puolella. Niin. Siten syntyy ryhmän sisäinen arvojärjestys. Aikoinaanhan me käytiin saunassa tuolla vanhalla saunalla tuolla Mettärajassa, Mettäreunassa. Sinnehän sitä kömmittiin talvet kesällä Pesuvati Kainalossa. Kyllä. Niin sä oikein varmaan tiedät, koska ja miten tää on tullut sitten, koska mulla ei ole sitäkään tietoa oikein, miten tää on tullut sitten käyttöön. Niin, sä et ollut taas siihen aikaan se oli vuonna 1973, kun oli rannanhoitotalkoot. Siihen oli tuotu hiekkakuorma, mikä pasaatti ja haravoitiin siihen. Ja siinä kun oli sitten semmoinen hyvä henki päällä, niin mulla tuli mieleen, että jos pyydettäisiin isänältä, että voitaisiin saada
toi talon entinen sauna, kun se on Aivan. käyttämättömänä, niin kesäasukkaiden käyttöön. Niin Jorma Lakkonen sanoi, että totta kai, annatte vain jonkun tarkistaa hormit. Joo. Ja sitten sille ehdolle, että mä pääsen mukaan saunomaan. Tästä lähti. Kuinka tämä lähti käyntiin, tämä pullojen kerääminen? Tai Joo, siihen lyhyesti tämmöinen tarina, että kaapin päällä oli joku aikoinaan joku Ikea-hyllykön tuonut tuohon ja tänne oli kerätty jonkun verran potuja. Muistan juun. Niin niitä oli sitten siinä ja se oli tietysti täyttynyt sitten ja kaikki ihmetteli, mihin näitä sitten alkoi kertymään niin kuin tohon ja otettiin näitä pitkiä lankkuja. Kun täällä on hirsiseinät, niin 10-millisistä raudoitusteräksestä pätkiä, porattiin reikä hirsiseinää ja tohon parruun ja sitten moskan kanssa lyötiin ne sisään sitten ja siltä vaan niitä on tänne sitten tullut lisää. Tämä on hämmästyttävä kokoelma. Joo, mutta täällä on sitten yksi poikkeava piirre tässä kokoelmassa. Tässä löytyy yksi alumiininen tölkki. Kävi niin, että niin kuin mä aina tänne lähtiessä, niin menen kaupan kautta ja ostan pari oluttölkkiä, niin kuin saunaoluet. Ja menin hyllyn ohi ajatuksessani ja otin ne tölkit. Ja täällä sitten, kun oli saunottu ja tässä istuttiin ja alettiin tarinoimaan, niin kun mä sain tölkin avatuksi ja kerran maistoin ja sitten katsoin jumalauta, pilsneri. Se herätti aikamoisen kohtauksen, naurukohtauksen. Joo, ja se on kuulemma. Tää on nyt se telkki. Nyt se on tänne, nyt niin se on kuin tänne. muisto. Joo, ja sillä on ihan oma erikoispaikkas tuolla ja se tulee siellä säilymään.
Haaloja. No Leena, morjens. Moi moi. Mitä kuuluu? Oletko sä ulkoon yhtään ollut lämmin päivä? Olen tietysti. Niin. Aika niin. paljonkin tallottu tuossa iltapäivä. Nyt ihan tässä. No niin, ihan kiva. Ja vointi on hyvä. No, ei siis sydämestä tunnu minkäänlaista vaivaa, mutta kyllä muuten niin kuin olen väsynyt ja selkä on kipeytynyt. Joo. Mutta ei minkäänlaista häiriöä tuolla. Joo. Ei just tuossa Assi oli veneilemässä jonkun kaverin kanssa tänään ja Alisa on häärännyt Helsingin Somiassa ja just oltiin jutuis vaan sitä, että kyllä me kaikki tullaan juhannuksena sinne sitten kuitenkin. No olisi se mukavaa. Voi olla, että tullaan huomenna käymään. On mahdollista. Olisi mukava nähdä. Joo. Niin jossain vaiheessa sitten päivän päällä. Kyllä tämä porukkaa on runsaasti. Niin. Joo. Parkkipaikka on vähän niin kuin täynnä ihan. No niin, se on vähän niin kuin kesän ensimmäinen viikonloppu. No. Mutta kuullaan ja nähdään. Me varmaan tullaan käymään. No niin, selvä. Joo. Moi. Moi. Terveiset. Moi. Juu, moi. Hei. Hämmästyttävän hyvin mä jaksoin. Otin aikamoiset löylyt ja se on niin mukava se ilmapiiri siellä, että siinä niinku piristyy, kun otetaan, niin sanoisin nuorempaa porukkaa ympäri, 6-70. Juttu käy. Olut oli vaikka kuinka monta telkkiä olisi juonut. Jaha, mä niin rupean tästä vaatettamaan ja pääsen niinku porukkaan mukaan. Kui voitetaan, niin 2 ihmistä loihti tommoisen ruokapöydän. Voi hyvänen aika. Se on sun paikka. Ai jaha. Tää, eikö se oo? Mitä sä täältä haluat? Täällä on patonki, juusto. Ei mä ota mitään. Ei eikä erää. Sinappisilli ja peruna. Niin, oli ihan innoissaan. Mitä kaikkea täällä on. Saako sieltä sitä Allez, ça le sommelier. Thank you. Hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta. Pappan 98. Pitää katsoa silmiin. 98. 98. juhannus. Just näin. Kippis sille. Sit saa syödä. Sit saa syödä. Sitä voit. Ja sitten täytyy virittää. E-mollissa mennään. Voidaanko virittää? Mulla ei... Jaa. Niin. Nyt onko sun ees matalempi?
Oliko se sitten? Ei enää. Jaha. No parasta varmaan jättää tähän, kun se et mennä suttaamaan enempää. Ja sä olit silloin varmaan Akseli ikäinen. 20, joo. Talsittiin joku 340 kilometriä noin karkeasti laskettuna kartalta. Ja kävellen. Kävellen ja aseena oli ja toi vesuri kirvestä pokasaha. Sä olit tosi kuuluisa. Oho. Kaikki halus piirittää sut. Sain nyt ihan loppu joo. Ketkä ottaa kahvit? Minä. Vapautta kahvia. Ai kun. No, sokeri ei nyt. Kiitoksia. Mehän käytiin 2 vuotta sitten kanssa. No, ihan ok. Tää on ihan hyvä. Jaksaksa pappa vielä niitä vihtahommia käydä meidän näyttämässä? Joo, nyt mä olen taas virkeä, kun No niin, hyvä. velvollisuudet on. Meidän voitaisiin se varmaan tuossa sit seuraavaksi tehdä, niin me voidaan sit sen jälkeen käydä vielä uimassa. Pirun huonoa koivua tää. Oikein huonoa pielehtistä. Mennään seuraavaan paikkaan. Okei, paikan vaihto. Tehdään sitten oikein kunnon Nyt tää keppi on sit mulla. Se on hyvä, että tuolla maantiehän käyttää tätä keppiä, mutta täällä mettäs niin ei ollenkaan. Niin. Keppi on hidaste mettäs. Ei tätä täällä tarvita. Täysin tarpeetonta. Ja seuraavaksi on punkki lahkeessa. Niin Onks tää nyt sit vihta vai vasta? No niin, otaks sä tän nyt? On epävarmaa. Tää liikkuminen. Mä lautsen täällä. Nyt mä olen jollain tavalla nalkissa. Kyllä siitä jo vihta. kyllä tästä No tulee. niin. No niin. Ei toi tarvitsisi tuolta saada. No, sillä puukon päällä. Varovaisuutta noudattaen. Vaaleet sit loppuun. Vihta sinänsä on hyvä, mutta mestari ei osannut sideet aikaisemmin. Kun tehtiin noita lasikeppejä yhteen aikaan, niin harvat vanhan sukupolven puhaltajat pystyivät tekemään tämmöisen. Niin se on aivan kuin kiväärin piippu. Se on niin suora, että se on aivan suora. Pistä valoa vastaan, niin sä näet hyvin. Joo, siinä se taito just varmaan oli, että siitä tuli suora. Mä pidän tätä tosi aarteena tätä. Täältä on kiva tähdätä. Sitten on toinen tuosta, mikä ei ole ihan näin hyvä kuin tämä. Huomaa eron hyvin. Mä olen ollut mestarina tässä, kun tää tehtiin. No niin, tässä on jo 2-3 mutkaa. Niin, no ei. En ole osannut
jännittää riittävästi tää, koska vetää vähän enemmän. Taitaa mennä poikki No joskus. siitä meni jossain niistä töydössä, kun se on kukkakeppinä ollut, niin mennyt joku 10-15 senttiä. Mä olen ollut 15-vuotias, mitä mä olen monta kertaa ajatellut, jopa katunut joskus, kun ne silloin kun sieltä lähdettiin, niin Muutajärveltä tai Iittalaan. Kyllä musta lasinpaltaja tullut olisi. Mä aloitan näitä värejä pois, jos ei me niitä käytetä. Olisiko semmoista vanhaa hiekan vihreää? Mä en tiedä, onko mulla ihan semmoista, mutta vihreitä kyllä löytyy. Tästä tulee nyt kyllä erinomainen. Joo, tää olisi tarkoitus. Joo. Ja tästä pikkuhiljaa lisää. Menee aika helposti tässä se ilma. Ja sit kun mä saat sen tähän muotoon, niin mä otan sen täällä hallintaan, niin painan siihen pohjan. Ja sit mä käytän tuommoista liekkiä tässä, jos ihmettelet, että se vähän pörisee siinä sitten hetken päästä. Eli mä teen niinku saksilla tänne tämmöiseen katkaisujäljen vaan. Rikon ton pinnan. Vielä vähän tottelee. Juu. Sitten tosta yritetään saada toi liekki. Älkää peljästykö. Nappaa sen tähän. Nyt sulataan tän suu. Noin. Ja sit mulla on tässä tämmönen grafiitti, millä mä vähän suurennan sitä suuaukkoa ja teen sinne nokan. Tämmönen homma olisi sitten niinku kyseessä. Ja mä tuon sulle tohon takas, sulla onkin omat pillit, kun mä ajattelin, että ei tiedä mitä bakteeria meikäläinen kantaa, niin ei piti tartuttaa sinuun, niin sulla on omat pillit tuossa. Joo. Haluatko sä kokeilla tästä sitten? Ei se nyt oikein onnistu. No kyllähän, siitä tuli hyvä. Herran tähe. Ja just noin, ja sitten vähän... No sullahan on ihan turha neuvoa vanhaa ammattimiestä, niin siitä vaan mallaat sen ja sinne menee ilma aika helposti, siellä on pieni kupla valmiina, niin siitä jos puhaltelet. Hyvin tulee ilma. Mitäs herra sanoo? Hienoa. Tää on loistava pullo. Kerta kaikkiaan. Kato, jos 2 mestaria laitetaan yhteen pötköön, niin sittenhän tulee pelkästään hienoa taidetta. Nyt mä katkaisen sen täältä sitten. Haluatko sä tähän noka? Että tulee niinku semmonen kaatoväline vai pyöreä suu? Tehdäänkö nokka? Kaatonokka. Joo, niin. Tehdään, kun on hyvä kallotuli. Kato, niin siitä on sitten kiva kaarella. Joo. Katsotaan, että mä onnistun tän. Meni hyvin poikkikin. Tuolta vähän levitetään suuaukkoa isommaksi. Sitten katsotaan, tossa on hyvä paikka nokalle. Niin siitä sitten vaan kuule kaatelemaan. Ja mä heitän ton tonne komiin. Menee nyt tänne kaappiin sitten jäähtymään. Meilläkin tuli mieleen, kun mä tuossa katsoin, että olisin aliklumpissa ja tästä muottiin. Joo. No tostahan olisi pullon nyt voinut puhaltaa, jos... Milloin sä aloitit? Minä vuonna? Odotas nyt, mä menin tehtaalta töihin 12 vuotta.
Mä olin varmaan 14, kun mä aloitin postin puhaltamisen. Elikkä Ja puhaltelin sitten vajaa 2 vuotta, niin sitten mä joudun puoliautomaattikoneen aloittajaksi. okei, eli toisin sanoen 82 vuotta, 83 vuotta sitten, niin se on ihan tasaluku, se on 1940, eikö niin? Joo. Joo. 40 aloitti, kyllä. Niin, silloinhan oli mä muistan Nuutervelläkin, ne puhuu, että kun miehet meni sotaan, niin sitten oli nuoria poikia, otettiin tehtaalle niinku puhaltamaan. Ja... Johanneslundin tehtaalla oli jopa nuoria tyttöjä, jotka mun vaimoni muun muassa aloitti. Joo. Ja oli myöskin koneella tekemässä. Niin, ja kyllä niitä varmaan oli muuallakin kyllä Juu, sitten. ihan varmaan. Mutta se oli aika hurjaa ja kuumaa touhua, että täällä on kuitenkin vähän viileämpi, eikö totta? On jonkun verran. Onks Kyllä se tuossa, ja kato siinä puoliautomaattikoneella kun aloittaa, niin siinä oltiin, se oli 7 sekuntia, kun se kesti se yhden lasin vienti. Se on jossain tuolla selkäytimessä, toi lasin ottokin tuolta. Että... No sitä mä meinasin, kun se kävi noin näppärästi. Ja sit mä ajattelin juuri, että mitenköhän se, mutta se on vähän kun on oppinut pyörällä ajamaan, niin puhalla varovasti vähän lisää. Eli siitä puhalletaan vähän isommaksi. Vähän ilmaa saat, niin hyvä tulee. Riittää. Loistavaa. Nyt mä lämmitän sen vielä ja... Noin. Tuosta kaksin käsin pidät kiinni ja pyörittelet vaan, niin annetaan se venyä vähän. Nyt voit ruveta puhaltamaankin. Vielä voit puhaltaa vähän lisää. Vieläkin voit puhaltaa, jos haluat. Tulee muuten komia pullo, parempi kuin koskaan. Hyvä. Eikö ole? On hyvä. Okei, pullomestari paikalla tänään. Noin pohja siihen ja sitten tehdään katkaisun jälkeen. Tehdään Jos sitten... me oltais pari, kato, niin kyllä noit päivässä syntyisi monta. Kyllä. Siitä tuli niin komia. Sun avullas. No mun avulla. Mutta toisaalta sun avulla se tehtiin. Niin. Ilman sun puhallusta niin ei olisi tullut pulloa. Miltä se lasinpuhallus nyt tuntus? No kyllä se oli yllättävän niin kuin mukavaa. Oliko se raskasta? Ei. Mutta aika kuuma siinä tämmöisen nykyaikaisen uunin edessäkin on ihan siinä lähellä, kun ottaa sitä sieltä. Kyllä siinä joku 60 astetta varmaan. Tuliko sieltä jotain muistoja sitten tommosia? Koko ajan. Niin. Koko ajan mä elin jossain muistoissa. Eilen illalla jo aloitin, kun mä kattelin Nuutajärven ja Iittalan puhaltajia Niin. YouTubesta. Niin. Minkä ikäiseksi sä niinku näit itses, kun sä olit? No en mä siltä vaan. Mutta ihmettelen, kun se noinkin mukavasti onnistuu. Kyllä. Kyllä sitä kelpaa katsella. Ja odotan, että mä näen sen ja saan omiin käsiin niin se valmiina. Sitten kun se on jäähdytetty. Silloin kun te Saloon muutitte, niin tuliko sulla koskaan semmoinen, että olisi halunnut vielä palata teenkään sen ammatin pariin? Ei. Sen olisi tarvinnut tulla silloin semmoinen halu, että olisin muuttanut Nuutajärven tai Iittalan tehtaan ja olisin aloittanut todellisen lasinpuhalluksen. Niin. Ei se puoliautomaattikoneella työskennellyt ole oikeastaan missään tekemisessä lasinpuhalluksen kanssa. Niin. Tää olikin nyt sitten kesän viimeinen sadepäivä. Huomenna on syyskuu.
Mitäs Alisa meinaat, katsotaanko YouTubea? No näytäs nyt sit, miten se toimii. Muistat, viime kesällä ei toiminut. Ei toimi. Ei taida toimia nytkään. Noniin. Kaikki Herkut kato. löytyy nyt. Johanneslundiin on tullut tämmönen, miksi tätä nyt sanoisi? Nykyaika on laskeutunut Nykyaika on laskeutunut. kylään. Kaikki mahdollisuudet, mitä ikinä voi havitella ja kuvitella. No sieltä se löytyy. Tää on mahtavaa. Tää kuuluu hyvin. Pelit ja pensselit on. Kaikki toimii. Kaikki toimii hienosti. Joo, paitsi mun korvat, mutta niin kuin sä huomaat, Niin. että kun mulla on nyt vaan toinen korva suuvarteen Joo. ja toinen on YouTube varten. Näetkö sä, tuolla on virsikirja? Niin. Mä olen harjoitellut sitä Titanic-hymniä, mikä on virsikirjassa. Tää käyn kohti sinua, oi herrani. Oi herrani, juu. Kun ne soittaa Joo. siinä kun se uppoo. Ja Ahvenainen esittää sen nyt. Hän tekee palkeilla tämän liikkeen. Joo. Tässä hänellä on venäläisvalmisteinen harmonikka, mikä on käsityönä hänellä tehty. Oho. Voisi sanoa, että syksy on alkanut. Onko nyt 1. päivä syyskuuta? Syksy on virallisesti alkanut ja Kyllä. kesä meni nopeasti ohi. Mutta ilmaa pitää parhaan nyt ainakin hetken aikaa. Paikotelle. Mutta nopeasti se taas meni. Niin, se menee niin nopeasti. Kun juhannus välttää, niin se niin kuin suhahtaa. Mutta sitä mä ihmettelen, kun
kun on perjantai-ilta, eikä tänne ole tullut juurikaan ketään. Olisiko ollut 2 autoa? Mutta me nyt kävellään täällä sitten kuitenkin ja eikä tänään syksyn varmaan toista kertaa täällä kävelläkään. Mutta tullaanko me ensi kesän kanssa? Totta kai. Tullaan yhdessä sit. Tullaan. Toivottavasti on monta kesää. Ja nautitaan. Näin on. Uidaan ja saunotaan. Sweetly